Olen siis tämä fasilitaattori Toni Ruuska, Eeva-Stiinan aktivisti, lähipiiriä, ystävä, talkoo, työvoima. Kyseessä on seminaari, jolla me kunnioitamme Eeva-Stiina Lönnemuun muistoa, mutta tämän ei tarvitse olla muistotilaisuus. Vaikka siitä on nyt ensi viikolla vuosi, kun hän kuoli, niin me voidaan myös tämän seminaarin pohjalta katsoa eteenpäin ja inspiroitua kaikesta siitä, mitä Eeva-Stiina oli ja minkä puolesta hän kamppaili. Paula lausuu muutaman avaussanan. Mä voin tulla tälle puolelle. Okei. Näin. Niin vielä tästä kapukasta, niin tää on klenoodi. Mikä se nyt sitten suomeksi on? Onko se klenoodi? Koska tämä keppi on ollut meillä puhekeppina
siis monta vuotta, ja se näkyy monessa kuvassa Eevastiinan kädessä, ja se on ollut monen metsäasiantuntijan kädessä. Ja nyt mä katsoin niitä kuvia, että tämä otetaan mukaan, niin tekin saatte tarttua siihen tänään. Hyvä. Hienoa, kun muistit tämän. Joo. I don't want to lose a day doing something which is not meaningful and important. Näin kirjoitti Eevastiina saksalaiselle ystävälleen jo 80-luvulla. Kun ajattelemme Eevastiinaa, niin muistamme hänet aina jonkin oleellisen parissa. Tärkeimmät olivat luonnonmukaisen omavaraisuuden ikuiset askareet ja sitten maailmanparannus, vaikuttamisen haasteet. The Essential oli mottona. Maanantaina tulee vuosi sitten, kun hän kuoli meillä kotona Lönnemuussa Perttelissä. Hän kuoli rauhallisesti, koska oli oleellista tehneenä antanut kaikkensa, niin kuin puutarhamme ja luonto syksyllä. Haluan tässä heti osoittaa kiitokset rakkaille ystäville meidän metsämme työryhmässä ja etenkin Tonille hankkeelle ja teille alustajille Tuumas, Eeva ja Timo, koska ehkä unohdan kiittää jälkeenpäin. Kiitos siitä, että te kaikki heti ja epäröimättä tartuitte tähän ajatukseen järjestää keskustelun oleellisesta Eevastiinan muistoksi ja hengessä. Kuten tiedämme, maailmanparantaja kokee myös väsymystä, alakuloa ja toivottomuutta. Yritimme yhdessä oppia sen, että kun toisen on vedettävä airot ylös vedestä, muut jatkaa soutamista. Palataan hommiin, kun jaksetaan. Voimaa saa rakkaudesta ja luonnosta. Vastavirtaan soutaminen on raskasta, mutta Eevastiinalle oli tärkeä se ajatus, että vain vastavirrassa lähestytään lähdettä. Kiitän myös teitä jokaista täällä tästä yhteistyöstä, tästä yhteisöstä ja yhteydestä läpi vuosien ja tästä eteenpäin. Näissä kuvissa mä huomaan, että ihanasti katsotte kuvia eikä minua niin paljon. Niin näissä kuvissa ja mielessämme näemme Eevastiinan keskustelevat kädet. Innokkuuden silmissä, ilon, uteliaisuuden, kiinnostuksen. Hän kohteli ihmisiä diplomaattisella taidolla, vaikka välillä keskeyttikin ja puhui yli. Hän osasi ja jaksoi kerätä ihmisiä yhteen, oppimaan, tutustumaan, ymmärtämään, innostumaan ja oivaltamaan. Kuulostaa melkein uskonnolliselta, kun totean, että hän tekee sen tänäänkin. Tässä olemme keskustelua jatkamassa. Mutta niin kuin Toni sanoi, tämä ei kuitenkaan ole muistotilaisuus. Olemme yliopiston tiloissa ja on tärkeää, että suuntaamme katseemme eteenpäin. Keskustelumme teemat ovat maa, metsä ja talous. Muistuttaa ministeriön nimeä. Mutta kohtuusliikkeen ja meidän metsämme kansalaisliikkeen lähtökohdat ovat juurtuneet vahvaan kestävyyskäsitteeseen. Ehkä alustajat sen vielä kertaavat meille, mistä on kysymys, ja luonnon monimuotoisuuden parantamiseen. Planetaariset rajat ovat ensisijaisia. On elintärkeää asettua koppakuoriaisen, sudenkorennon, sammakon tai töyhtötiaisen asemaan. Katsoa kokonaisuutta niin kaikkein pienimpien kuin megafaunan ja koko floran kirjon näkökulmasta. Nämä on kulmakiviä ja näihin törmätään toistuvasti parhaassakin dialogissa. Eevastiina kirjoitti viimeisen dialoginsa raportin lopussa näin. On äärettömän hedelmällistä keskustella ja viettää aikaa yhteiskunnan eri tasoilla ja yhteyksissä toimivien ihmisten kanssa. Kiitos kaikille mukana olleille, jotka tekevät yhteisestä työstä
välillä myös sieluja virkistävää ja henkeä kohottavaa juhlaa. Yhdessä jaksamme jatkaa eteenpäin. Näillä Eevastiinan rohkaisevilla sanoilla annan puheesineen. Keskustelemme fasilitaattorille Toni Ruuskalle ja toivotan kaikille ytimekästä ja fokuksessa pysyvää oleelliskeskustelua. Kiitos. Ole hyvä, Tuumas. Kiitos Toni. Tack Paula. Tack för att jag får vara här. Bästa vänner, ystävät. Tiedän, ettei minun pidä tänään puhua Eevastiinasta, vaan siitä liikkeestä, siitä liike-elämästä, siitä maanpuolustuksen vimmasta, jota Eevastiinan voiman avulla minä ja moni muu saa jakaa. Minusta liikkeestä me voi silti puhua myös Eevastiinan kautta, ja niin aionkin osin tehdä. Joskus kuulee sanottavan, että ihanteet ovat nuoruudessa kirkkaimmillaan. Kun ajattelen Eevastiinaa, ajattelen, että se ehkä oli ihan noin, vaan enemmän niin, että ihanteemme säilyvät tai voivat säilyä yhtä kirkkaina, yhtä vastaansanomattomina läpi elämän, kuin mitä ne olivat meille astuessamme maailmaan huolehtimaan siitä ja parantamaan sitä. Nuoruuden ihanteiden viereen ja ympärille keräämme kyllä elämämme aikana muuta. Keräämme elämän kokemusta ja tietoa ja kohtaamme surua ja iloa. Onnekkaalle ihmiselle, jota elämä on kohdellut riittävän lempeästi. Tämä ihmeellinen lahja, ihanteet, jotka antavat elämälle merkitystä ja suuntaa, voi silti säilyä hänen ytimessään yhtä kirkkaana kuin aikojen alussa, saaden elämän varrellemme lisää syvyyttä. Eevastiina ei ollut ainoa, mutta hän oli vahvasti yksi minun sukupolveni joukossa, joka kantoi ja ylläpiti meille tärkeitä ihanteita. Mitä sitten olivat ihanteemme, mihin uskoimme ja mihin sitouduimme? Ikuisuuden näkökulmasta Eevastiinan ja hänen laajan kumppanipiirinsä ihanteissa ei ole mitään uutta. Me otimme vastaan tutut totuudet, oikeudenmukaisuus, solidaarisuus, jokaisen ihmisen mittaamaton ihmisarvo, kaiken elämän kunnioitus ja väkivallattomuus. Nämä ovat pysyviä arvoja. Niihin sitoutumalla ihminen voi toivoa kasvavansa merkityksellisen elämään. Maailma kuitenkin muuttuu, ja muutokset pakottavat kysymään uudelleen, miten näitä ikuisia ihanteita kohti voi kasvaa juuri tässä ajassa. Eevastiina ja minä synnyimme 1950-luvun lopulla. Aikamme luonnehti orastava, vasta muotoaan hakeva, mutta perustava oivallus, että elämme modernin maailman suuren murroksen aikaa. Ymmärsimme, että meillä lapsina tarjotut kehitysvaihtoehdot, reaalisosialistinen geopoliittinen itä ja liberaali geopoliittinen länsi, jakoivat saman syvästi harhaisen uskon siihen mahdottomuuteen, että teollinen kasvuyhteiskunta voisi olla niiden ikuisten ihanteiden kanssa yhteen sopiva, jotka mainitsin. Meille maailman parantajille ja Pachamaman äitimaan puolustajille oli siis, tämän tajusimme, annettu tehtävä. Tehtävän oli veljeiden ja sisaruiden ihanteiden tuominen tähän aikaan ja kohtaamaan tätä aikaa. Aluksi meillä ei kuitenkaan ollut kovin selvää, mitä tämä tehtävä nyt meiltä oikein vaatisi. Lähdimme siksi monenlaisten kokeilujen tielle.
opimme käsityötaitoja, ryhdymme kasvissyöjiksi, rakastimme punkkia ja pogoamista, pukeudumme kilppisvaatteisiin, kirjoitimme outoja runoja ja teimme outoja teatteriesityksiä, valtasimme taloja ja perustimme uuden elämäntavan yhteisöjä. Olimme iloisia, mutta kummallisia. Ensimmäiset, jotka meitä kunnolla ymmärsivät, olivat meitä hiukan nuorempia. Kun me olimme noin 20-vuotiaita aikuisia, meitä muutama vuotta nuoremmat alkoivat kutsua meitä hämyiksi. Se oli mahtavaa. Olimme saaneet nimen, olimme hämyliike. Kohta aikuinen Suomi myös heräsi näkemään meidät ja antoi meille oman tylsemmän nimensä. Suomen oli, niin lehdessä kerrottiin, syntynyt uusi yhteiskunnan liike, joka sai noin vuonna 1980 julkisuudessa nimen Vaihtoehtoliike. Ei sekään nimi niin huono ollut, koska Eeva-Stiina ja me muut hämyt olimme alkaneet etsiä tapoja elää, joka olisi radikaali vaihtoehto sille planeetan äärimmäistä tuhoa ruokkivalle elämänmenolle, jota virallinen yhteiskunta tarjosi meille normaalina elämäntapana ja elämäntienä. Emme me tyhmiä olleet, mutta on sanottava, että perustavimmat vakaumuksemme omaksumme ensin aika intuitiivisesti. Niitä oli 2. Toistan ehkä itseäni, mutta totean, että ensinnäkin tiesimme, että teollinen kasvuyhteiskunta on viemässä planeetan tuhoon. Se ei voi jatkua, eikä se saa jatkua. Toiseksi ymmärsimme, että se kultainen unelma, joka piti kasvuyhteiskuntaa yllä, unelma kulutusparatiisista, consumer paradise, oli meille liian pieni. Hyvä elämä se ei meille tarjoaisi, vaan hyvä elämä olisi etsittävä muualta ja rakennettava toisin. Nämä yksinkertaiset oivallukset tekivät meistä aktivisteja. Yksi paikka, jossa Eeva-Stiina ja minä ja monet muut aikamme etsiä tapasivat, oli Helsingin Hietaniemen kadulla perustettu kehitysmaakauppa. Kaupan nimi oli tietenkin Maailmankauppa. Maailmankaupassa viljeltiin monenlaisia unelmia ja tavattiin monenlaisten toimintaryhmien merkeissä. Maailmankaupassa kokoontui muun muassa prosenttiliikkeen toimintaryhmä. Mobilisoimme ihmisiä maksamaan prosentin tuloistaan kehitysyhteistyölle ja tukemaan näin tehden 2 poliittista tavoitetta. 1, että Suomessa rakentaisimme pohjaa uudelle solidaariselle yhteiskunnalliselle kehitykselle. Ja 2, että Suomen valtio käyttäisi vähintään 0,7% bruttokansantuotteesta kehitysyhteistyöhön. Prosenttiliike oli tyypillinen osa vaihtoehtoliikettä. Päähuomiomme oli Suomen muuttamisessa ja tavoitteena oli samalla koko maailman kehityssuunnan muuttaminen. Liikkeemme kasvoi ja aluksi se hämmensi iloksemme aikamme valtaapitäviä suuresti. Saatamme lyhyen hetken 1980-luvun alussa ja puolessa välissäkin ajatella, että vaihtoehtoliike nopeasti voittaisi, että kaikki tajuaisivat ja alkaisivat elää kohti omavaraisempaa ja yhteisöllisempää elämää. Sitten tuli kohtalon vuosi 1987. Prosenttiliike oli saavuttanut näkyvimmän tavoitteensa, kun Suomen valtio osoitti budjetissaan ensimmäistä kertaa yli 0,7% bruttokansantuotteesta kehitysyhteistyöhön. Emme kuitenkaan riemuneet, vaan kauhistuimme. Sen sijaan, että kehitysyhteistyön rahat olisi osoitettu kurjuuden ja nälän poistamiseen, siitä ohjattiin suuri osa Maailmanpankille. Siis Maailmanpankille. Sille suurelle vastustajallamme, joka niin sanottujen rakennesopetusohjelmien kautta pakotti globaalin etelän maita sille teollisen kasvun ja kilpailun tielle, mitä kehitykseksi sanottiin, jonka tuhonvoimaa vastaan me halusimme taistella. Vielä suurempi oli tuona samana kohtalovuotena toinen kauhistuksen kokemuksemme. Siellä mitä julkaistiin YK:n ympäristön ja kehityksen maailmankomission raportti, niin sanottu Brundtlandin komission raportti.
Raportti merkitsi Eeva-Stiinan ja kaikkien aikamme aktivistien kuoliaksi halailua, sanonko niin suomeksi, Kramar ihjäl. Siinä me olimme julistaneet teollisen kasvuyhteiskunnan mahdottomaksi ja ihmistä alentavaksi kehityksen ilmikuvaksi. Brundtlandin komissio esitti keken, kestävän kehityksen mahdotonta mantraa. Sitä, että modernin maailman kulutusyhteiskunta, luonnon monimuotoisen säilyminen ja kaikkien ihmisten hyvinvointi olisivat yhdistettävissä. Tähän meidän Eeva-Stiinan kanssa emme voineet uskoa, ja siksi olemme lukemattomien muiden maailmanparantajien kanssa jatkaneet vaihtoehtoliikkeen tiellä. Ajattelimme usein ja puhuimme keskenämme siitä vuosien varrella usein, että liikkeellämme on kaksi uomaa, jotka kulkevat rinnan. Toinen uoma vie kaupunkiin ja instituutioihin ja etsii siellä hallitsevien rakenteiden rakoja ja muutosmahdollisuuksia. Toisen uoman viedessä maaseudun omavaraisuutta tavoitteleviin yhteisöihin. Usein nämä kaksi suuntausta yhdistyvät juhlissa ja viikonloppuleireillä, hienoja, ja myös konkreettisessa yhteiskunnallisessa kamppailussa, esimerkiksi soiden ojituksia ja hakkuita vastaan. Syvästi nämä uomat ovat koko ajan yhtä, kuten Eeva-Stiina ja minä aina ajattelimme. Eeva-Stiina oli mukana kohtaamassa vaihtoehtoliikkeen pettymykset. Tie haluamamme maailmaan on osoittautunut pidemmäksi ja kivikkoisemmaksi kuin nuorina ehkä saatoimme kuvitella. Mutta Eeva-Stiina oli iloinen ihminen, ja ajatellessani häntä ajattelin ilolla, ettei ole oikein vaatia maailmalta, että se tottelisi meitä. Elämä on lahja, ja se on sitä suurempi lahja, mitä voimakkaammin nuoruutemme kirkkaimmat ihanteet meidän elämämme aikana kulkevat mukana, antavat meille suuntaa ja auttavat syventämään niitä yrityksiä ja ystävyyksiä ja sitä yhteisöllistä elämää, jota me kaipaamme ja tarvitsemme. Kiitos. Kiitos. Otsikkoni tänään on, mä ajattelin, aika monimutkainen ja monisanainen. Mä yritän ehkä tulla tähän sitä kautta, että mä selitän tätä otsikkoa ja lähden avaamaan näitä sanoja, jotka mä ajattelen, että Eeva-Stiina on auttanut mua avaamaan sanoja ja törmäämään sanoihin ravistelevilla tavoilla. Ja tämä on ollut ehkä se suurin, niin kuin mä ajattelin, semmoinen Eeva-Stiinan tietty vahvuus ja semmoinen suurin voima, että hän niin kuin tarttui ihmisiin ja sanoihin ja pakotti ymmärtämään. Mä ajattelen näin, pakotti ymmärtämään, vaikka myös kutsui ymmärtämään, mutta kyllä se välillä oli vähän semmoista pakottavaa. Ja jos mä aloitan tuosta kysymyksestä, kuinka voisimme vahvistaa kohtuutalouden ymmärrystä ja toimintaa? Ja tätä kautta mä voin sitten selittää myös, mitä kautta mä olen päätynyt tähän puhumaan. Kohtuutalous on se termi tai se näkökulma, jonka kautta mä oon päätynyt, tai minkä takia sain kutsun. Varmaankin todennäköisesti Salon lukioon ensimmäisen kerran siellä. Mä oon ehkä Eeva-Stiinan kohdannut ja Paula oli varmasti siellä. Me oltiin kaikki siellä. Saattoi olla monikin teistä siellä. Ja miksi mä olin siellä puhumassa silloin, niin se liittyy tähän degrowth-termiin ja sen keskusteluun siitä kasvun rajat ja sen jatkamisesta. Mä ajattelin, että mä olin itse semmoinen untuvikko siinä teemassa hyvinkin, sillain pulla myös sukupolveen siinä, että mun oma tausta on siis kauppakorkeakoulusta, mä olin siellä väitellyt ihan toisista aiheista, johon mä palaan kohta, minkä takia tuo kohtaaminen sana on mulle tärkeä ja miksi nämä dialogit oli mulle tärkeitä. Se tulee sen mun väitöskirjan teemani kautta, verkostojen johtaminen. Verkostoissahan näitä tehdään. Tämä kohtuutalous, degrowth, oli mulle semmoinen niin kuin teoria, ajatus siitä, että mikä on ehkä itsestään selvää tässä kontekstissa. Meillä on luonto, joka sisällä ihminen toimii, ja talous on sitten jotain pienempää siellä ihmisen toimintaa. Ja nythän tämä on niin jotenkin tämä maailma, missä me elämme niin perversio tästä teoriasta.
Ja tämän parissa kun teki töitä, niin sitten tuli tämmöisiä kutsuja keskustelemaan. Ja jotenkin mä ajattelin, että mulla on sitä ymmärrystä. En mä osannut sitä toimintaa. Mä oon aina ollut aika kaukana toiminnasta. Mä en ole ehkä semmoinen toiminnan mies. Mä oon enemmän semmoinen ajatteleva ja aika pienesti toimiva. Ja en ole sellainen niin kuin ravisteleva. Ja ehkä en mene tarkemmin nyt siihen, mitä se kohtuutalous on. Me ymmärretään täällä, mitä se voisi olla ja mitä se voisi olla paremmin. Mä menen tuohon toimintaa kohti. Eeva-Stiina ravisteli minua vähän tässä, eli kun ihan sinne keskustelemaan ja kotiin istumaan ja sinne sitten on tehty lähiruokaa siinä ja syödään sen äärellä ja sitten vaikeita kysymyksiä, joita kohdataan, mutta semmoisessa arvostavassa hengessä. Ja jotenkin mennään, että no mitä tällä voisi tehdä. Ja sitten tuli näitä tapahtumia, tilaisuuksia, joihin mä pääsin kanssa mukaan sitten. Ja siellä sitten alkoi viritä se ajatus. Muistan keskusteluita tällaisen äärellä, tai silloin ei varmaan tämä ehkä ollut siinä kohdassa käytössä, että kun on ne, mitäs nämä on, ne metsämiehet, nämä metsäsedät. Miten me voitaisiin kohdata heidät tavalla, joka lisäisi ymmärrystä ja lisäisi toimintaa kohti jotain parempaa. Ja siinä mulla jotenkin heräsi tämä ymmärrys, että okei, tämä on se mun toiminnan suunta. Mä olen tutkinut ja yrittänyt ymmärtää nyt yli 20 vuotta sitä, mitä on verkostoyhteistyö, miten me saadaan verkostot toimimaan. Mä olin silloin sitä tutkinut ja yrittänyt ymmärtää. Ja sitten tämä kohtuutalous. Miten me saataisiin kohtuutaloutta verkostojen kanssa yhteistyöstä tehtyä, myös näiden metsäsetien kanssa. Mulla oli kova väite. Mä väitin Eeva-Stiinallekin, että hekin haluavat hyvää. He voivat muuttua. Me voimme avata sitä yhdessä ja käsitellä yhdessä ja tehdä hyviä päätöksiä yhdessä. Tämä on tutkitusti totta. Siellä on aika iso mutta. Siellä on monta muttaa. Niin kuin, että ne esteet ja mutta-sanat pitää ylittää, mutta että mahdollisuuksia on. Miten me yhdistetään se verkostojen johtaminen ja kohtuutalous? Me tiedetään paljon siis tästä, on tutkittu vaikuttavia kohtaamisia ja verkostoyhteistyötä, että siellä pitäisi rakentaa suhteita, pitää tutustua toisiin osapuoliin, pitää ymmärtää mitä osaamista niillä on, mitä ne haluaa, mitä hyvää ne haluaa, mitkä on niiden haavoittuvuudet, heikkoudet. Ei niin, että me voitaisiin hyödyntää heidän haavoittuvuuksia, vaan meillä kaikilla on omat vahvuutemme ja haavoittuvuutemme. Miten me tutustumme, miten me rakennamme luottamusta, miten me löydämme sisäisen motivaation yhteistyöhön, joka kantaisi muuhunkin kuin niihin pakkoihin, mitä me kuvittelemme, että talous meille tuottaa pakkoja. Miten me jotenkin sisäisellä motivaatiolla jotain tehtäisiin. Sellaisia kohtaamisia, jossa suhteet rakentuisivat. Ja sitten ne rakentuisi sillä tavalla, että syntyy jotain toimintaa. Ja mun väite oli myös Eeva-Stiinalle se, että meidän pitää niin useamman kohdata. Dialogeissa kohtaamme ja käsittelemme. Ja dialogi oli sellainen ajatus siitä, että jos hypoteesi on, että siellä halutaan hyvää ja kaikki haluaa tehdä hyvää, niin meidän pitää löytää, mikä se hyvä on. Meidän pitää avata ensin. Ruvetaan kuuntelemaan toisemme. Otetaan puheesine käyttöön. Se puhuu, jolla tämä on, ja muut on hiljaa. Ja sitten se kiertää niin, että kaikki tulee kuulluksi. Täytyy avata. No sitten avaamisen kautta meille tulee toivottavasti ristiriitoja esille. Jännitteistä ajattelua, erilaisia ajatteluja, että me kohdataan ne erilaista ajattelua. Sieltä voi tulla myös positiivisemmassa hengessä luovuuden lähteitä. Me ymmärretään asioita uudestaan ja me voidaan keksiä uusia ratkaisuja. Mutta molempia, ristiriitoja ja uusia ratkaisuja voisi syntyä. Ensin siis avata. Mennään kohti näitä ristiriitoja ja jännitteitä, käsitellään niitä. Ja sitten myös suljetaan, tehdään päätöksiä, muutetaan toimintaa. Niin mä ajattelen, että me kuullaan Eevalta täällä sitten ajatuksia siitä, niin todisteita tavallaan, mitä tapahtui näissä metsädialogeissa. Omasta näkökulmasta mulle tuli sellainen olo, ja me kohdattiin, me kipuiltiin sen kanssa näissä dialogeissa sitten, että me avattiin, me kuunneltiin, me tutustuttiin. Me käytiin näiden metsäsetien ja metsätätien kanssa ja kohtuussetien ja kohtuustätien kanssa. Käytiin semmoista keskustelua, kaikki kertoi, kuka mä oon, mistä mä tuun, miksi mä ajattelin niin kuin mä ajattelin, mitä siellä taustoja on, puhuttiin ihmisten lapsuudesta. Siis tällä tavalla kun avauduttiin monella tavalla. Mä luulen, että ymmärrys vahvistui. Mutta sitten kun me tulikin niitä ristiriitoja ja muita esille, niin sitten alkaa tulla se, että minun taustanäkökulmastani, taustaorganisaatio ja edustamani tahon näkökulmasta sitä pitää ajatella näin, että dialogia ei oikein voi käydä, jos ei ole vapaata ajattelua. Ja sitten me huomattiin, että siellä ehkä alkaa tulla tämmöisiä, että ihmiset rajoittaa itseään.
jotta ei tulisi paljastaneeksi ja kadottaneeksi jotain siitä, mitä se taustaorganisaatio haluaa. Ja tämä täytyy varmaan katsoa peiliin, että näin varmaan niin kuin monessa suunnassa on näin. Että tavallaan se avaaminen, joo, sitä alkaa tapahtua. Sitten kun tullaan ristiriitoihin, niin se niin kuin alkaa rakoilla sit se semmoinen niin kuin yhteinen sitoutuminen johonkin siihen, että haluamme hyvää, joo, haluamme hyvää, mutta sitoudummeko me aidosti niin kuin katsomaan peiliin ja ymmärtämään, että ehkä se, mitä mä kuvittelen, että on hyvää, ei olekaan hyvää. Niin siinä se ehkä alkoi rakoilla, katsotaan, miten Eeva siitä löytää. Ja sitten varsinkin siinä vaiheessa, kun piti sitä alkaa sulkea ja tehdä päätöksiä. Nyt yhdessä teemme julistuksen, metsätädit ja kohtuustädit ja sedät, yhdessä julistus ja näin me edetään ja sopimuspapereita alettaisiin. Siinä osoittautui yllättävän vaikeaksi, silloin puhuttiin twiiteistä vielä, yllättävän vaikeaksi kirjoittaa twiittiä siitä, mitä me ajatellaan yhdessä, mihin me voitaisiin yhdessä sitoutua. Niin sitten ne yhteiset sitoutumikset, ne alkoi olla enemmän semmoisia, että sitoudumme jatkamaan keskustelua. Joo, mutta en mä tiedä sitten mitä muuta. Mikä on se elämää ravisteleva vaikuttava kohtaaminen? Onko se vasta sitten, kun me törmäämme seinään? Tuleeko siinä vasta sitten se todellinen herääminen? Ehkä. Tämä on se vaikea paikka mulle ollut tässä näin, että mä uskon edelleen vahvasti, että tutkitustikin, että aina on mahdollisuus muuttua. Me ihmiset voidaan muuttua kollektiivisesti, rakenteet voi muuttua ja kaikki. Mutta tuleeko se liian myöhään? Onko meillä resursseja muuttaa sitä ennen kuin me törmätään seinään? Ja tämä on sellainen kysymys, mitä olisi halunnut jatkaa vielä Eeva-Stiinan kanssa. Ja tämä olisi minusta kiinnostavaa teidänkin kanssa, että joo, me avataan, käsitellään, suljetaan asioita, sitä avataan uudestaan, edetään, mutta että muuttuuko mikään? Onko meillä, uskallanko kysyä, onko meillä toivoa? Mä ajattelen, että ehkä toivoa on, se aktiivinen toivo on hyvä käsite siinä. Ja sitten mä huomaan, että mä rupean hölpöttämään, niin sitten on syy laskea tämä alas. Kiitos. Kiitos. Eeva, ole hyvä. Joo, kiitos kaikille edellisille puhujille ja kiitos kaikille, kun olette täällä. Paljon tuttuja kasvoja eri yhteyksistä. Ja kalvot näyttää hyvin virallisilta, mutta tarkoitus olisi jotenkin jakaa näitä kokemuksia, mitä olemme tässä meidän metsämme työryhmässä kohdanneet. Ja tarkoitus on myös tämä meidän metsämme työryhmä jossain kohtaa täällä tänään esitellä, mutta mä en ehkä sitä tässä kohtaa, niin pysytään vielä tässä esityslinjassa. Mä olen tosiaan akateeminen työntekijä, toimin yliopistotutkijana Itä-Suomen yliopistossa, mutta mulla on myös muita affiliaatioita, kuten tämmöinen Untamme-tutkimuskollektiivi ja sitten tämä Meidän metsämme liike. Ja tänään puhun nyt pitkälti tämän Meidän metsämme liikkeen jäsenenä, mutta olen tehnyt tästä myös toimintatutkimusta. Eli jos tässä oli aikaisemmin tämä Eeva-Stiinan vaihtoehtoliike tai hämyliike tausta ja sitten oli tämä Timon käsitteellisyys ja sitten ehkä mä oon vähän tällainen niin kuin Meidän metsämme liike ja tutkija tässä nyt sitten molemmat puhuu. Ja tosiaan tutkin työtä ja taloutta kestävyysmurroksessa, niin miten nämä metsät tähän nyt sitten tuli, niin tämä on myös niin kuin sellainen tarina. Ja sitten koska olen etnografi, eli siis tutkin prosesseja silloin kun ne tapahtuu, niin se johdattaa aina etnografit useasti vähän sellaisiin ehkä paikkoihin, mitä ei tutkimuksen alussa olisi ajatellut. Niin itsekin olen päätynyt sitten tekemään tämän Untammen kanssa maa- ja metsätalouksista yhden podcast-kauden. En siis ole metsätutkija ja päästään tähänkin lausumaan. En ole metsätutkija vielä myöhemmin tässä mun esityksessä. Eli tällainen, jos kiinnostaa, niin voitte käydä näitä kuuntelemassa vapaasti. Ja tämä, mitä mä tutkimusta olen tehnyt, niin tästä on tullut 2. Yksi suomenkielinen ja yksi englanninkielinen vertaisarvioitu artikkeli näistä metsädialogeista, mutta olisi tosi paljon enemmän sanottavaa, joten olemme myös tässä Meidän metsämme liikkeessä nyt tekemässä yleistajuista suomenkielistä tekstiä. Ja tänäänkin olemme näillä teemoilla täällä. Ja tänään oli tosiaan ajatus, että puran tätä metsädialogi-konseptia ja niitä ajatuksia sieltä. Ja sitten oli tämä väite, että ne oli kohtaamisen paikkoja
ja jotenkin mahdollistivat kohtuullisempaa metsäpolitiikkaa, niin voidaan sitten myös yhdessä arvioida, että tapahtuuko tällaista. Useasti näissä, kun puhun tästä metsädialogiprosessista ja meidän metsämme liikkeestä, niin olen aloittanut tämän, että mitä tapahtuu, kun huolestuneet kansalaiset haluavat käydä keskustelua metsistä ja vaikuttaa metsäpolitiikkaan. Ja olin puhumassa, se oli politiikan tutkimuksen päivillä, jossa oli metsäpolitiikan tutkijoita, ja siellä he auttoivat minua niin sanottaa tätä näkökulmaa, että vaikka metsäpolitiikassa on monenlaisia monenkeskisiä tällaisia ihan järjestettyjäkin metsädialogeja jo pitemmältä ajalta, mutta se, että kansalaiset, jotka eivät ole, no minä nyt satun olemaan tutkija, mutta että kansalaiset, jotka kokee huolta, että he ryhtyy toimimaan ja sitten alkaa järjestää metsädialogia, tämä on niin poikkeuksellista ihan maailman mittaluokassakin. Ja tämä alku tosiaan oli kohtuustapahtuma. Tämä on Polkuja kohtuuteen tapahtumasta Salosta. Ja tämä oli mun laskujen mukaan 2016. Ja tämä ei ole se metsätyöryhmä. Mutta se oli siis metsässä työryhmä, joka oli ulkona. Ja se oli mun kriteeri osallistua tähän työryhmään. Että halusin ulos. Ja siellä Pauliina Kainulainen puhui tästä aktiivista toivosta. Ja siellä sitten, kun oltiin siinä sammalten ääressä, niin tosiaan Eeva-Stiina mainitsi tästä selluloosasedistä, että miten nämä selluloosasedät ja tämä niin kuin, ihmisten suru, ja että hän sanoi, että hän on aivan varma, että jos selluloosasedät kohtaisivat tämän ihmisten surun, niin jotain tapahtuisi. Ja näinhän sitten itse asiassa käytännössä kävi niissä metsädialogeissa, että ihmiset niin toi esille tunteitaan siellä, ja siellä oli sellaisia ihmisiä, jotka nyt ei itseään kutsunut selluloosasediksi, mutta joita olisi voinut ehkä sellaisiksi sitten niin kuin ulkoapäin nimittää. Ja päästäänkin tässä vielä sit siihen, että tämä selluloosasede tähän voi nyt olla niin kuin käsitteenä jotenkin ehkä vähän hassu tai sellainen vähän niin kuin englanniksi sanotaan niin kuin punching up, että valtaa niin kuin kritisoidaan, mutta kyllä myös tätä meidän metsäliikettä on kutsuttu erilaisilla asioilla. Timo neuvoi Eeva-Stiina, että älä kuitenkaan kutsu heidät suoraan selluloosasediksi. Niin, joo, ei tätä ei saanut. Ja se oli ihan hyvä asiallinen neuvo. Ja sitten jatkui vielä keskustelut Kohtuusvaarassa tapahtumassa Kolilla, ja siellä Eeva-Stiina nosti myös esille näitä metsäkysymyksiä. Ja sitten siellä, kun oltiin oltu siellä Kolin metsässä, niin hän aina sanoi, että sitten Eeva kumartui puolelle ja sanoi, että tehdään se. Mutta korostaisin nyt tässä kuitenkin tätä Eeva-Stiinan keskeistä roolia, että hän oli siellä se, joka niin kuin, piti yllä just sitä huolta ja sellaista, niin että tarvitaan tätä ymmärrystä. No niin. Ja tämän seurauksena sitten tuli tämä kryptassa, jota kutsutaan meidän metsämme kannanotoksi. Ja täällä oli paljon eri tahoja kutsuttuna, ja tästä löytyy siis YouTubesta tallenne, että jos haluatte tähän perehtyä. Mutta mä menen nyt eteenpäin, koska tapanani on myös jäädä jaarittelemaan kaikenlaista. Meidän metsämme on ollut sitten myös näkyvillä erilaisissa mielenilmaisuissa ja myös kannanotoissa niin kuin muiden luontokysymysten puolesta. Mutta niin kuin mikä tämä meidän metsämme on, niin tämä on siis rekisteröitymätön vapaa kansalaisliike. Tämä perustuu vapaaehtoistyölle ja työryhmässä on vaihtelevasti vajaa 10 aktiivia. Ja on myös alatyöryhmiä. Esimerkiksi tämä kirkko- ja metsät-ryhmä on ollut hyvin aktiivinen näiden kirkkometsäkysymysten kanssa ja on ollut audienssia sitten arkkipiispalle 3 kertaan, kyllä. Että on myös keskusteltu myös kirkkopäättäjien kanssa. Ja nämä metsädialogit oli tässä nämä vuodet. Ja sitten tosiaan, että tästä liikkeestä on sanottu, että olemme marginaalissa, olemme outo, olemme uusi ja herätämme toivoa. Tällaisia tuli vastaan. Ja mikä tämä metsädialogi sitten on, tai miksi, oikeastaan mennään siihen vielä ensin, niin mä yritin tähän vähän koota, ja mä palaan näihin nyt sitten sen, että arvioidaan tätä kohtuullisuutta ja kohtaamista näiden valossa. Eli metsillä on monenlaisia merkityksiä. Laitoin nyt tähän taloudelliset ekana. Ehkä kuvastaa tätä Suomen metsähegemoniaa, mutta tähän nyt tietysti on niin kuin monenlaisia kulttuurisia
poliittisia, ilmastollisia, monimuotoisuuteen kytkeytyviä, terveydellisiä ja niin edelleen. Ja metsä on asuinpaikka tietenkin. Ja sitten monikriisien aikana, ja monikriisit nyt viittaa sekä näihin ekologisiin kriiseihin, mutta myös Tuumaksenkin viittaamiin globaali epätasa-arvon kriiseihin, hoivakriisi, monenlaista löytyy. Niin näiden aikana metsiä tulisi siis samanaikaisesti suojella sekä sitten myös pystyä käyttämään sekä niin kuin sillä tavalla, että ne on ihmisten koteja ja eliöiden koteja, mutta myös sitten jotenkin uudella tavalla ehkä löytää jotain ratkaisuja. Ja suomalainen metsäpolitiikka, osana luonnonvarapolitiikkaa, on ollut hyvin polkuriippuvaista ja hallintokeskeistä, ja sitä on ohjannut metsätalouden tarpeet puuraaka-aineelle. Ja sitten on ollut niukasti tilaa keskustella luonnonvara- ja metsäpolitiikasta. Joten on tällainen tarve ymmärtää eri osapuolia ja nimenomaan niin, että joiden maailmankuvat ei vastaa omia. Ja näitä asioita on toki moni muukin tutkinut, tietenkin näitä metsäkysymyksiä. Että on ollut tosi ilo liittyä tähän metsätutkijoiden pitkäaikaiseen metsäpoliittiseen keskusteluun. Ja nämä itse metsädialogit tosiaan, meidän metsämme työryhmä keskusteli tulevista näistä joita oli teemaattisesti, mietti, että mitä tehtäisiin. Kontaktoi osallistujat. Aluksi tämä oli Eeva-Stiina, hoiti siis kaiken tämän kontaktoinnin. Hän teki valtavan työn ja hän kutsui sitä kalojen kalastamiseksi, kyllä. Hän oli hyvin sinnikäs, hän soitti, lähetteli viestejä, soitti uudestaan, otti yhteyttä avustajiin. Yhden keskeisen henkilön hän tapasi kahvilassa ja meni siellä juttelemaan ja näin, että hän oli hyvin määrätietoinen. Ja osallistujat tosiaan valittiin teeman mukaan vähän eri puolilta tasapuolisesti, ja nämä osallistujat löytyy ja tahot löytyy sitten täältä meidän metsämme nettisivuilta. Kyseessä oli siis fasilitoitu dialogi ja aina oli metsävierailu. Ja Timo hoiti nämä kaikki fasilitoinnit ja mä kerran tuurasin, kun Timolla oli este. Ja ihmisillä siis oli kokemuksemme mukaan hyvin vaihteleva halu ja mahdollisuus osallistua. Että osa ei kehdannut kieltäytyä, kun ne kuuli, että naapuriministeriön ihminen tulee. Ja sitten osa halusi ehdottomasti tulla, koska aihe oli niin tärkeä näin. Ja ajatus oli järjestää dialogien ketjua, eli sitten otettaisiin niin kuin oppia edellisestä. Ja tässä on nyt nämä yhdellä kalvolla koottu nämä teemat, vaan niin kuin, että mitä kaikkea siellä niin kuin oli. Ja monenlaista oli. Ja tässä oli myös yritys järjestää tämmöinen metsädialogisarja, jossa osallistujat olisivat pysyneet samana pitempään, koska tämä oli yksi palaute, mikä saatiin, että aina niin kuin vähän aloitetaan alusta. Osa osallistujista kävi useammassa, mutta sitten oli myös paljon vaihtuvuutta. Näin, mutta mennään eteenpäin. Tässä on vähän kuvia näistä. Tässä näkyy sekä niissä itse dialogin sisätiloissa, mutta sitten myös näitä metsävierailuita. Joo, oli kyllä. Ja näistä siis pidettiin tosi paljon näistä metsävierailuista. Ja mä sanon ehkä näistä metsävierailuista vielä, että se oli tosi, no eikö me päästään tässä siihen asiaan, ei nyt mitään mennä takaisin eteenpäin. Totta, koska tässä tuli just esiin, että siis mä oon itse katsonut näitä hallinnan suhteita. Tämä on tämmöinen institutionaalisen etnografi Dorothy Smithin käsite, ja siinä niin kuin on ajatus se, että on tällaisia näkymättömiä, vaikeasti ikään kuin havaittavia hallinnan suhteita, mihin törmätään, kun yritetään tehdä jotain, mistä ei saada tietoa. Se on myös hyvin kiinnostavaa, mikä on vaikeaa ja niin edelleen. Ja nämä metsädialogiin osallistuneet, he raportoivat, että he tuli kuulluksi ja kohdatuksi niissä itse dialogeissa. Mutta tämä oli just tämä, mistä olisin sanonut näistä metsävierailuistakin, että kyllä se kokemus oli myös, että ihmiset sanoi, myös itse koin, koska mä oon ollut siis näissä dialogeissa osassa, kun en ole tosiaan metsäalan tutkija, niin osallistuminen oli helpompaa, mikäli oli muodollista metsäosaamista. Ja tämä tuli erityisesti esille niissä metsävierailuissa, eli ihmiset, jotka on metsäalan ihmisiä, he katsovat sitä maisemaa ja he on sillä, että tämä on sellainen tasaikäinen 50-vuotias talousmetsä, ja sitten se jatkuu siitä se puhe. Ja sitten itse on ihan, että ahaa, ja nyt on tietysti oppinut myös asioita. Ja sitten, sitten siitä tuli kaikenlaista mukaan. Joo, mutta tämä, mistä mä haluan nyt mainita vielä, miten Eeva-Stiinakin on ollut näitä niin merkittävästi muokkaamassa näitä itse metsädialogeja, myös sisällöllisesti on tämä kiertävien kehien
ajatus. Eli ihmiset myös välttivät tätä tasavertaista osallistumista tuottamalla tällaisia kiertäviä kehiä. Ja tämän ovat tehneet siis alkuperäisen luonnoksen, jota sitten on jalostettu edelleen, niin Paula ja Eeva-Stiina. Tämä löytyy siis myös muualta, ettei nyt käydä ihan tosi yksityiskohtaisesti läpi. Mutta tässä on siis idea se, että on tällaisia temaattisia tämmöisiä temaattisia vuoropuheluita, joissa ikään kuin voidaan jo ennakoida jossain määrin, mitä niin kuin se vastapuoli tulee sanomaan. Eli jos otetaan vaikka tämä hiilinielu on niin kauhean hankala, mutta mikäs me otetaan? No niin, omistajuus, metsän omistajuus. Jatkuvaa kasvatusta pitää lisätä, että metsänomistajien pitää lisätä jatkuvaa kasvatusta. No metsänomistaja päättää, että ei voi sanoa, että heidän pitää lisätä sitä. No mutta saako näistä sitten vaihtoehdosta edes tietoa? Ja metsähoitoyhdistykset ovat asiantuntijoita. Mutta sitten saattaa käydä näin, että sitten, niin kuin, jos kokee, että tämä oma vasta-argumentti ei niin kuin jotenkin pure, niin saatetaankin hypätä toiseen tällaiseen keskusteluun aivan niin kuin lennosta. Eli ruvetaankin puhumaan vaikka monimuotoisuudesta tai hiilinieluista. Ja tämä oli erittäin terävä ja tarkka havainto silloin, ja mä oon itse tästä kirjoittanut, että tämä on niin kuin ollut tutkijalle myös erittäin kiinnostava positio sillä tavalla, että mä olen niin työryhmän jäsen muiden joukossa, ja tämä on niin tullut tällaisena, tämä on niin sitä toimintatutkimusta, jossa ihmiset, muutkin kuin tutkijat, tuottaa erittäin paikkansa pitävää ja erittäin tarkkanäköistä tietoa. Näin. Ja tämä siis vietiin niihin dialogeihin sisälle, ja se kyllä jonkin verran auttoi sitä, että ihmiset sit pystyivät sanomaan, että hei, että nyt vaihdetaan kehää tai että nyt tapahtuu jotain tässä. No niin, mennään tähän loppupuolelle. Eli miten sitten onnistuttiin tässä kohtuullisemman metsäpolitiikan tuottamisessa dialogeissa. Ja Timo aina sanoi, kun tuli turhautumisen hetki näiden dialogisarjojen välillä, että vaikutukset ovat ennakoimattomia. Niin mä nyt yritin tällä filosofialla pohtia tätä asiaa. Eli mä väitän, että nämä metsädialogeissa osallistujien ymmärrys on kyllä lisääntynyt. Näissä on onnistuttu haastamaan kasvutalouspakkoa, mutta osittain tähän on siis vaikuttanut EU-politiikka, joka on myös Suomessa muuttanut tätä metsätaloushegemoniaa, josta muun muassa Markus Kröger on kirjoittanut. Eli tässä on ollut tällaista muuta institutionaalista kehitystä, joka on sitten tullut tähän samaan aikaan. Mutta sanoisin, että siis osalle osallistujista kasvutalouden haastaminen oli aivan uusi asia, eli se on tuonut sellaista uusia näkökulmia. Ja sitten tästä nyt ei mainita niitä affekteja, mutta sanoisin, että tämä oli myös monille, että on siis, siellä unohdin sanoa, että oli tärkeä asia, että on tämmöinen Chatham House-sääntö, että saa sanoa, mistä puhuttiin, mutta ei saa sanoa, kuka puhui. Mutta sanon tämän, että nämä affektit, vaikka suru, että jos ajattelee, että perinteisesti ajatellaan, että luonnonsuojelijat toimii jotenkin kauhean affektiivisesti ja sitten vaikka teollisuuden ihmiset on hyvin rationaalisia, niin voin sanoa, että näissä oli ihan kaikista osallistujista oli niitä erilaisia tunnekokemuksia, niin se oli, halusin sen vielä sanoa. Ja miten tämä sitten haastettiin, tämä hallintokeskeisyys, niin kyllä mä koen niin, että kansalaiset otti tässä tilaa näissä itselle tärkeissä kysymyksissä ja antoi sitä myötä myös muille mahdollisuutta toimia. Se, että onko nyt sitten enemmän tilaa, nythän on sitten tullut myöhemmin tämä Koneen säätiön metsän puolella aloite, joka pystyy sitten toisella tavalla hyödyntämään niitä heidän käytössä olevia resursseja tämän tyyppiseen toimintaan. Ja se on todella tervetullutta, että tulee sellaista, niin kuin sanoin, tässä on ollut aikaisemmin ja tulee varmasti muitakin toimijoita, jotka edistää tätä vuoropuhelua. Mutta jotenkin sanoisin vielä tästä tällaisesta kansalaislähtöisestä toiminnasta, että kyllä tässä on mielestäni tapahtunut sellaista rohkaistumista
koska se pitää kuitenkin tapahtua siellä niin kuin ihmisten omassa työssä ja omassa toiminnassa se rohkaistuminen. Näin. Ja lopuksi vielä jätän tähän tämän muistokeräystiedon ja löysin tällaisen kuvan arkistoista. Kiitos. Olemme aikataulussa. Mä ajattelin nyt, että avataan ikkuna. Tuumas lähti luennolle, mutta muut voitaisiin kääntyä toistemme puoleen. Ehkä se, miten se on järkevä tehdä. Ne liikkuu ne tuolit, niitä voi siirrellä. Mutta olisiko 3-4 henkilöä? Ja voitaisiin niissä ryhmissä keskustella näistä alustuksista. Myös Eeva-Stiinan ja meille jättämästä perinnöstä, mutta käytännössä mitä nämä ajatukset teissä herätti, ja sen jälkeen käydään sitten huonetta läpi. Ei ole pakko sanoa, mitä siellä on keskusteltu, mutta jos teille kiteytyy joku yksi ajatus, minkä te tahtoisitte jakaa, niin se olisi hieno. Hyvä. Meillä on vielä lähtöbiisi. Laitetaanko soimaan? Mä voin ihan vaan lopuksi ehkä sanoa sen tästä lähtöbiisistä, ja ehkä me voidaan sitten ilman mitään sen kummempia enää sanomisia lopettaa tähän biisiin, että se voisi jäädä meihin soimaan, koska tässä biisissä on sekä niin kuin semmoista toteamusta, mitä me osa meistä ihmiskunnassa ollaan tehty luonnolle, metsille, se niin kuin todetaan, mutta siinä on myös toivoa. Eli tämmöiseksi evääksi meille, ja kiitos ihan hurjasti teille kaikille tästä iltapäivästä. Mä olen itse varma, että Eeva-Stiina on hyvin tyytyväinen. Ni stammisar på jorden, lär oss hur ni gör. Från rötterna till kronan, växer tills ni dör. 400 miljoner år av samlad erfarenhet. Ni stammisar på vår planet. Tack och förlåt för allt de människor ställt till med. Hur bar vi oss åt? Det här var aldrig vad vi ville. Som vi skövlade oss fram, det tog aldrig stopp. Vi fick chans på chans, aldrig att vi tog den. Finns det träd, finns det hopp. Och än susar skogen, än susar skogen. Vi kom till festen sist av alla, utan takt eller ton. Som vi tömde skafferiet, satte fläktarna ur funktion. Så långt ifrån all symbios har vi glömt vad vi stammar från. Vi vilda djur med bostadslån. Tack och förlåt för allt de människor ställt till med. Hur bar vi oss åt? Det här var aldrig vad vi ville. Som vi skövlade oss fram, det tog aldrig stopp. Vi fick chans på chans, aldrig att vi tog den. Finns det träd, finns det hopp. Och än susar skogen, än susar skogen, än susar skogen.
rastlös fly och fäkta och ändå aldrig växa fast. Nu sitter någon med ryggen mot din stam och somnar snart. Så dröm tillsammans om en helt ny art. Tack och förlåt för allt de människor ställt till mig. Hur bar vi oss åt? Det här var aldrig vad vi ville. Dags att gå hem, nu säger vi stopp. Nu stänger vi av sågen och plogen. Finns det träd, finns det hopp. Och en susask